Moi! Mun nimi on Timo Salin ja mä toimin Real Machinerilla Develonin tuotepäällikkönä. Tutustutaan tänään Develonin DL480 ja samalla koko meidän pienten ja keskikokoisten pyöräkuormaajien mallistoon, josta 480 lisäksi täällä on paikalla myös DL220 sekä DL380. 7-sarjan pyöräkuormaajat suunniteltiin kauttaaltaan uusiksi, jotta ne tarjoavat parhaan mahdollisen tuottavuuden, suorituskyvyn sekä mukavuuden ja samalla alhaiset käyttö- ja pääomakustannukset. Nyt tarkastellaan kuormaajia, joiden työpaino on noin 12–37 tonnia, moottoriteho noin 100–300 kilowattia ja kauhakoko noin 2–7 kuutiota. Develon pyöräkuormaajissa mallimerkintä viittaa muuten suositeltuun kauhakokoon, eli esimerkiksi 480 suositeltu kauhakoko on noin 4,8 kuutiota. Käsiteltävästä materiaalista ja työtehtävästä tietysti riippuen. Mitä isompi kauha, sitä parempi tuottavuus, eikö niin? Vaikka näillä kahdella asialla onkin suora yhteys toisiinsa, niin ihan näin yksinkertaista se ei ole. 7-sarjan DL200 ja 320 480 tuotiin isommat akselit, jotta kauhakokoa pystyttiin kasvattamaan. Niinpä esimerkiksi DL350, mikä on 5-sarjasta tuttu, on 7-sarjassa mallimerkinnältään DL380. Isompien kauhojen myötä runkoa on vahvistettu ja tarjolle on tullut enemmän lisävastapainoja, näin ollen kasvanutta kapasiteettia pystytään hyödyntämään tehokkaasti sekä kestävästi. Develon pyöräkuormaissa on 40 asteen runko-ohjaus. Ne on koko luokkansa ketterimpiä ja niillä pystyy liikkumaan ahtaissakin tiloissa. Ketteryys yhdistettynä hyvään nostokorkeuteen tekee näistä erityisen sopivia vaikkapa kuormaukseen. Esimerkiksi isoimman pyöräkuormaajamme DL580 kääntösäde ja kauhan tapin maksimikorkeus on noin 7% parempia kuin keskimäärin muilla. Develon pyöräkuormaajissa on monia älykkäitä toimintoja, joilla voit parantaa tuottavuutta. Yhtenä niistä, kuormaukseenkin liittyen, sähköisen esiohjauksen mahdollistama automaattiset asettimet. Voit helposti ennalta määrittää aisaston korkeuden ja kauhan kallistuksen ja halutessasi antaa koneen itse asettua niihin. Develonin ja sen edeltäjän Doosanin pyöräkuormaajat tunnetaan voimasta, erityisesti kasaan tunkeutuessa. Jotta voima saadaan tehokkaasti hyödynnettyä, tarvitaan hyvät tasauspyörästön lukot. Altakannossa, lastauksella ja kovalla alustalla suositaan etuakselilla olevaa 100% hydraulista lukkoa, joka meillä on vakiona eli 20 ylöspäin. Kun taas esimerkiksi lumenaurauksessa, märällä ja pehmeällä alustalla usein paras on molemmilla akseleilla oleva kitkalukko, joka on vakiona 380 alaspäin. Tehokkaat ja vääntävät moottorit on varustettu muuttuvageometrisella turpolla ja kovalla ruiskutuspaineella. EGR-venttiiliä ei ole ollenkaan. EU-stake 5 päästömääräykset täytetään hapetuskatalysaattorin, partikkelisuodattimen ja AdBluen avulla. Pienin mallimme DL200 on hydrostaattisella voimansiirrolla. Kaikissa muissa on vakiona tai niihin on saatavilla 5-vaihteinen PowerShift-vaihteisto momentin muuntimen lukolla. Muuntimen lukko parantaa kiihtyvyyttä, ylläpitää nopeutta ylämäessä ja pienentää polttoaineen kulutusta. Kaikkien muutosten myötä polttoainetehokkuus onkin parantunut jopa 10% edeltävään 5-sarjaan verrattuna. Kun vauhtiin on päästy, halutaan materiaalin pysyvän kauhassa ja menon olevan sekä kuljettajalle että koneelle miellyttävää. 5-sarjasta parannettu aisaston jousitus voidaan asettaa kytkeytymään päälle, kun kauha on täysin kipristetty, tai näytöstä voidaan asettaa kytkeytymisnopeus erikseen eteen ja taaksepäin. Näitä koneita ohjataan ratilla ja DL280 ylöspäin vipuohjauksella. Vipuohjaus on lisävaruste 280 380 ja vakiona sitä isommissa. Se on erityisen hyvä intensiivisessä työssä ja vähentää kuljettajan rasitusta merkittävästi. Valittavissa on 3 herkkyysasetusta omien mieltymysten ja työtehtävän mukaan. Työpaikkana on tilava ohjaamo, josta on hyvä näkyvyys. Kaikki hallintalaitteet on hyvin käsillä ja niitä on yksinkertaista käyttää. Tärkeimmät tiedot näkyy koetaulusta. Koneen asetuksiin pääsee 8 tuuman kosketusnäytöltä tai pikanäppäimillä.
Jos jokin näppäin ei ole tuttu, sen toiminnon voi tarkistaa kätevästi infopainikkeella. Valittavissa on istuimeen integroitu yksi- tai monivipuhallinta, eli ne liikkuu istuimen ja siten kuljettajan mukana. Hydrauliikkaa on mukava käyttää, ei vähiten sen takia, että se on erittäin tarkka, kuten muissakin Develon koneissa on totuttu. Yksi kosketusnäytöltä säädettävä ja jatkuvalla virtauksella varustettu lisähydrauliikka on aina vakiona. Tunnokasta hydrauliikkaa voidaan vielä lisäsäätää. Aisastolle ja kauhalle voidaan valita normaali tai tarkka herkkyys. Normaali, kun tarvitaan parasta mahdollista tuottavuutta, ja tarkka vaikka pitkien trukkipiikkien kanssa. Kaikille liikkeelle voidaan myös asettaa päätyvaimennukset, jotka tuo lisämukavuutta ja pienentää koneeseen kohdistuvaa rasitusta. Mukavuuden lisäksi turvallisuuteen on kiinnitetty paljon huomiota. Sähkösäätöisten lämmitettävien peilien lisäksi saatavilla on 270 astetta näyttävä kamera, peruutustutka, joka varoittaa koneen takana olevista esteistä ja asioista, sekä patentoitu transparent paket, joka yhdistää koneen katolla ja etuakselilla olevien kameroiden kuvat. Yksi mukavuuteen sekä huolettavuuteen liittyvä asia on suuntaa vaihtava tuuletin, joka sekin löytyy näistä vakiona. Kun asiat on helppo tehdä ja tulee tehtyä, ja keskittyminen pysyy tuottavassa työssä. 7-sarjan pyöräkuormaajiin on tullut paljon muutoksia, ja ne on tuottavampia, suorituskykyisempiä ja mukavampia kuin koskaan. Jos kiinnostuit tästä D480 tai mistä tahansa muusta meidän pyöräkuormaajasta, ole meihin yhteydessä ja selvitetään sulle sopivin konemalli ja paras myynnin tai vuokrauksen ratkaisu.